Hei vaan kaikki. Se on Michael Metsämyyrä täältä Myyränkolasta, terve. Semmosesta asiasta tahtoisin puhua, että niinkö ala- ja ylämäkitermien käyttö oma elämäntilanteen mittareina. Niin se on minusta vähän omituista, koska niitä käytetään väärin. Niinkö monesti sanotaan, että vaikka että antaa mennä vaan kun on alamäki alla. Niin se tarkoittaa sitä, että menee huonosti, mutta niin ei jakseta välittää siitä. Ja sitten taas jos menee hyvin, niin on niin nousukausi. Niin minusta siinä ei ole mitään tolkkua. Kun kaikkihan tietää, jotka on vain joskus käynyt pyöräilemässä, että silloin kun siinä on pitkä lenkki takana tai lyhytkin, niin kun tulee alamäki, niin sehän on mukava, kun pystyy niin vaan ottaa siitä vauhdit ja löysäät sitä ohjausta. No ei kannata löystää, se on vähän vaarallista, mutta ei tarvi itse siinä polkea, vaan se vaan painovoima viepii sinua alaspäin ja kivasti tuuli siinä viilentää, jos on vaikka kuuma päivä ja talvella se ei niin mukavaa, mutta niin kuumana kesäpäivänä ja se on niin mukavaa. Sitten kun on ylämäki eessä, niin ne oikein inhottaa ja riittää väkisin polkea ja syö hakkaa ja oksettaa ja sitten lopulta kun antaa periksi ja taluttaa sitten loppumatkan, niin tulee semmoinen luovuttajaolo. Niin minusta se on vähän väärin, että pitäisi meidän opetella käyttämään näitä termejä niin toisinpäin, että silloin kun menee hyvin, niin on rento alamäki alla. Ja sitten kun menee huonosti, niin on semmoinen oikein jyrkkä pystymäki eessä. Sovitaanko niin?